Hei, mä olen Annika Tavasti, tekstiilitaiteilija ja voisi sanoa, että kulttuurin, taiteen, käsityön puolella monihuseeraaja. Eli olen innoissaan mukana kaikissa semmoisissa asioissa, mitä kokee, että on ihmisten ja alueen kannalta tärkeitä juttuja. Nyt tässä Kulttuuri- ja hyvinvointikeskus Villissä mun homma oikeastaan on semmoinen niin kuin yleistalkkarin homma. Eli olla ihmisten käytettävissä ja keräillä sitä, että mitä ihmiset tarvii ja mitä kaikkea on semmoista, mihin täytyy tarttua ja mihin miettiä, että miten nämä asiat ratkaistaan. Yleensä ne ratkaisut löytyy hirveän läheltä niistä ihmisistä, jotka täällä pyörii ja niistä asioista, mitkä on koko ajan täällä käytettävissä ja olemassa. Et voisi sanoa, että se on niin sellaista haravoijan hommaa. Ja sen lisäksi, että työkaluna on harava, niin on tietysti se, että ottaa yhteyttä ihmisiin, kysyy lupaa, kysyy mitä on käytettävissä ja se, että mistä ihmiset haaveilee. Eli oikeastaan se mun rooli on varmaan olla läsnä, olla täällä paikalla. Kulttuuri- ja hyvinvointikeskus Villi on ihmisille semmoinen paikka, mistä löytää toisensa ja missä uskaltaa sanoa haaveita ääneen. Ja aika hassu on se, että hirveän monet niistä haaveista, mitkä ihmisille on suuri, on tavallaan kauhean pieniä asioita, mitkä on ihan mahdollista toteuttaa ja minkä ihmiset kokee semmoisen merkityksen tunteena. Ja se merkityksen tunteen kokeminen on ehkä se, voisi sanoa, että haaveitten ohella kulttuurikeskus, hyvinvointikeskus Villin kivijalka. Ja jos ajattelee sanaa villi, villeys, niin se on tässä talossa, tässä tilanteessa sitä, että miten ihmiset heittäytyy ja tarttuu asioihin ja se, että joka päivä tämä talo muokkautuu sen mukaan, että mitä ihmiset tekee, mitä kokee tärkeäksi ja ketä tänne pumpsahtaa paikalle. Tulevaisuus, Villin tulevaisuus ja salolaisten tulevaisuus. Oikeastaan salolaisten tulevaisuus varmaan on siinä villeydessä, eli siinä, että ihmiset yhdessä uskaltaa haaveilla ja toteuttaa niitä haaveita. Ja semmoinen rohkeus jakaa asioita. On kyse sit yksittäisistä ihmisistä tai virkamiehistä tai kuka se kulloinkin siinä tilanteessa on, että tekee sen valinnan, uskaltaako luottaa ja jakaa niitä haaveita. Millä tavalla sinä näet omissa visioissasi Salon tulevaisuuden ja nimenomaan kulttuuri- ja taiteen alalta sitten, kun Salo on noussut tästä Nokia-alakulosta ja tekee esimerkiksi NASAn kanssa avaruusyhteistyötä tai valmistaa Airbusin lentokoneita tai jotain muuta huipputeknologiaa, koska puhelimethan on jo suurin piirtein virsukulttuuria nyt. Joo. Kaikki lähtee siitä, että ihmisillä on sellainen olo, että voi luottaa siihen, että heihin luotetaan. Se lähtee kauhean pienistä asioista, se lähtee ihan ihmisten arjesta, että on se luovuuden edellytys luottamus ja semmoinen levollisuus. Silloin ihmiset uskaltaa ideoida ja tehdä asioita. Se on sitä myös niin se hyvinvointi, hyvä olo
on se, siinä semmoisessa luottamuksen ilmapiirissä oleminen. Okei, no sitten vielä vanhana hippinä. En voi olla kysymättä sitä, että tuntuuko sinusta siltä, että täällä olisi semmoista vanhaa kunnon 60-luvun sitä ihan ihka oikeita hippihenkeä, rakkautta ja rauhaa? Minä rakkauden hedelmänä olen syntynyt vasta 70-luvulla. 60-luvusta en osaa sanoa, mutta ehdottomasti. Siis se on, joo, että semmoinen sen välittäminen ja rakkaus on. Ja se on niin ihmisissä kaikissa. Sekä se tarve, että se on olemassa. Okei, peace, kiitos. Kiitos.